다이다가 여수이 다이다가 Hyvä. Jännästi. Osaatko tulla siihen päälle? Ootko niin taitava jo? No oho, melkein. Melkein. Olitpa hieno. Tosi hieno. Noin. Hyvä. Hienosti. Se on aika, se olisi aika iso temppu kyllä, jos sä siitä osaisit tulla siihen päälle. Se olisi aika iso. Oi, hieno! Hyvä, Pimu! Oho! Olitpa taitava! Tommonen, siihen voi kanssa pistää tassu. Noin, hienosti! Oho, se meni sinne tassun taas. Noin, hienosti! Hienosti. Oi, miten hieno tyttö. Super taitava. Noin. Hienosti. Oh, nyt lähtee kuule koko pala. Ai, miten taitava se on. On hurja. Oi, hienosti. Voi että, pimatuinen. Mitä sijainen on ihan? Kukkonen tietiläinen on semmoinen. Mutta se ihan semmoinen. Voi. Oi, hieno tyttö. Super. Superhienoa. On. On. Jännästi.